Tänä iltana Amazoniassa keskustelemme muun muassa unettomuudesta ja siitä, minkälaista on elämä narrilaivalla, minkälaista on elämä ihmisillä, jotka viettävät 9 kuukautta vuodesta merillä tehden teatteria eri maissa. Mukana myöskin muunlaisia elämäntapoja sekä musiikkia luvassa. Suomen parhaan levymyynnin saavuttanut Taikapeili esiintyy teille arvoisenään 22.30 heti tulosruudun jälkeen MTV3. Pysy kanavalla. Tadaa! Terve! Hello Suomen kansa! Torstai on toivoa täynnä, sillä Amazonia lähti juuri liikkeelle tunnin suorana lähetyksenä. Ilmassa on myös kesän ja karnevalin tuntua, sillä tänään tuonne Helsingin eteläsatamaan rantautui hollantilainen narrilaiva. Lisäksi mukanamme on mies, joka halajaa ympäri maailmaa. Hänellä on erikoislaatuinen vempele matkassaan, nimittäin sorvi. Ja mies meinaa sorvata tuolla ympäri Eurooppaa ja ympäri varmaan joka puolella maailmaa, kunhan sinne asti pääsee, niin pieniä hyrriä. Lisäksi maistelemme tilaviinejä Rönnin viinitilallisten kanssa, eli kotimaista viiniä tarjolla studiossa. Sen lisäksi seuraamme suutelun Suomen mestaruusparia tosi toimissa, ei ole muuten Jaska tällä kerää. Sekä lisäksi pohditaan, mitä yhteistä on Esko Aholla, uimari Antti Kasviolla ja elokuvaohjaaja Kaisa Rastimolla. Eli Amazonian menu on taas jälleen täyttä syömistä. Niin, ja tänään toteutuu erittäin monen suomalaisen haave, nimittäin Taikapeilin tytöt ovat meillä mukana studiossa tänään. Ja tytöt lupasivat myöskin puheen lisäksi niin esiintyä meille. Ja muistattehan, rakkaat ihanat katsojamme, että tuonne meidän puhepostinumeroon voi koko tämän lähetyksen ajan vielä senkin jälkeen soittaa. Ja sitten meille voi vieläkin kirjoittaa. Meillä on tämän lähetyksen jälkeen vielä 3 lähetystä tulossa. Ja kirjeitä on saapunut ihan kiitettävästi. Ja tuossa myöhemmässä osuudessa niin mä aion sitten vähän Lukasta muutamia vinkkejä, pieniä palautteita, että pysykää kanavalla, niin voitte saada oman äänenne sieltä kuuluviin vielä. Ja nyt lähdetään katsomaan, miten huulten moiskuttelu sujuu. Unna, olepa hyvä. Eli Amazonian Suomen mestaruustasoisen kuvan paranee ja säilyy. Visulahden pusujuhlilla nimittäin kruunattiin Suomen mestaruus... Suomen mestaruuspari Suutelossa peräti 3. kerran. Ja meillä on studiossa tänään 2-kertaiset Suutelun Suomen mestarit. Tervetuloa. Kiitos. Satu ja Jarmo Myllykoski. Sä oot kotiäiti ja Jarmo on metsuri. Minkälainen suoritus metsurilta ja kotiäidiltä tämä pusun suutelon Suomen mestaruus oli, eli mitä siinä huomioidaan? No, se kisa koostuu 4 tämmöisestä eri lajista. Ensimmäisenä on imuteho, sitten on tämmöinen estesuutelu. Mitäs se on? Semmoinen esterata, mennään puomien yli ali ja sitten kävellään puomia pitkin. Puulet yhdessä koko ajan. Eikä saa irrota hetkeksi. Ei, se on kaikista tärkeintä, siitä tulee virhepisteitä, jos... Sitten 3. on... Sitten on kannattelu. Kumpi osapuoli kannattelee? Kantaa toistaan, niin. Sitten viimeisenä on tämmöinen vapaa suutelu, eli se on tämmöinen pieni ohjelmanpätkä, jonka saa esittää. Teitä on nimenomaan ilmeisesti kehuttu sitä vapaa suutelu osasta, jossa olet osoittanut suurta herkkyyttä ja taiteellisuutta. Me nähdään kohta ote tästä voittosuorituksesta. Huippu-urheilija treenaa paljon. Kuinka paljon te treenaatte? No, ihan näin kotioloissa. Eli kuinka paljon sitä pitää treenata, että pääsee tällaiseen Suomen mestaruuteen? Ei sitä tarvitse treenata ollenkaan. Ei vai? Ei. Ihan lonkalta vaan? Se tulee ihan lonkalta vaan. Mutta kai te jotenkin harjoittelette? No ei me kyllä oikeastaan harjoitella. Perheessä on 2 pientä lasta, niin niitä suukotellaan. Te olette olleet 6 naimisissa keskenään. Mitäs tällainen pitkä tuntemisaika vaikuttaa suutelemiseen? Ja se syventää tai parantaa suoritusta? No kyllä, siinä tietysti varmaan... Jotain tiettyä tunnetta tulee enemmän mukaan. Että...
Ootte sitten muuten romanttisia ihmisiä? Onko tämä ihan suorituslaji? Jaa, no kai sitä nyt jokaisessa ihmisessä vähän romanttisuutta on. Että. Mutta ei nyt varmaan varsinaisesti olla mitään romanttisia. Mutta katsotteko te näistä rakkauselokuvista mallia, kuinka suudellaan? Ei. Ei tarvitse mitään mallia. Tämä on ihan luonnonlaajuuspari. Ihan perisuomalaista. No jokos Virtain kunta on teille luvannut sitten kesämökki tai talotonti, niin kuin suomimestareille yleensä? Ei no ainakaan vielä. Että toivottavasti tämän ohjelman jälkeen sitten tulee semmoinen tarjous. Tässä meni nyt hakemus sitten. Miten te muuten läksitte kisaan mukaan, mistä sä idea? No itse asiassa se oli vaimon idea, että se sitten mua vähän pehmitteli tähän mukaan. Seurasit nöyränä se poikana perässä. Niin. Ei ollut vaihtoehtoja. Nyt mä pyytäisin teitä seisomaan ylös ja antamaan meille näytteen, kuinka suudellaan Suomen mestaruuteen. Kannattelua ei. Eikö? Tai imuteho ihan mitä vaan. Kannattelua, mitä halusitte? Tällaisia luomusta okay. Kannattelua. Joo. Eikö toista huulipunnista ja viiksistä, niin eikö niistä ole jotain vaivaa haittaa? Ei mitään haittaa. Hei, olisiko yleisössä joku, joka olisi mahdollisesti lähdössä tämmöisiin skaboihin mukaan? Sinun varmaan voitte niin. Ai ei onnistu vielä. Hei, mitä te saatte palkinnoksi? Se oli tämmöinen Tallinnan risteily, 28 tuntia. Eli te pääsette suutelemaan koko vuorokauden. Ja ei mitään, meillä on täällä nyt sitten Magnus Lange. Terve ja tervetuloa. Terve. Kiitos. Sulla on tämmöinen aivan mielettömän.